Jaha, huomenta. On 4. päivä tammikuuta. 8 astetta pakkasta. Kello jottaa varti yli 8. Taisi olla tasa vuosi sitten. Minusta se oli 4. päivä tammikuuta silloinkin, kun käytiin puutukkurilta tuo rankakärri hakemassa. Ja nyt lähdetään taas hankintamatkalle. Ei tosi ihan niin pitkälle. Pitkälle kuitenkaan, mutta käydään tuossa naapurikunnan puolella mamman kanssa ja katsotaan, mitä myös sieltä löydetään. Täytyy laittaa auto vähäksi aikaa käyntiin, niin se lämpiää. No niin, matkan teko on alkanut. Mamma tarvii vaan aamupatterin, niin piti pysähtyä heti ensimmäiselle huoltoasemalle. 7 astetta näyttää pakkasta nyt tuossa. Niin. Sieltäpä hän saapuu. Niin, lähdetään matkan tekoon. Toivakka. Vähän etuajassani. Hetkeksi topattava. Tästä nyt on kotonta olko 70 kilometriä. 70 kilometriä. Lunta vähän rupes sateilemaan. Mut. Ihan ok. Keli. 7 astetta on pakkasta. Jaha, ruvetaan saapumaan kohteeseen. Eli Laukaassa ollaan. Ja joskus tullut käytyä, mutta on sitä aikaa. Linjurilla joskus. Joo, kohta ollaan perillä, niin katsotaan sitten paluumatkalla löytyykö. Löytyykö sieltä mittaan vai oliko löytymättä? No niin, nyt ollaan paluumatkalla. Helvetin liukkaalla pysäköintipaikalla. Ja kyllä sieltä matkaan tarttuu jotakin. Moinen tötterö. Niin. Semmonen sieltä tuu löytyy. Mutta. Katellaan, kun päästään kotiin. Katellaan siellä vähän tarkemmin sitä, että minkälainen se on. Jos sinne kotiin asti piästää. Noni. Mijutsuhan toi kotiin ihan kivasti.
Ihan joo. Ihan lupsakka auto ajolleen. Ajolleenhan se on. Vanha tötteröhän se toki on, mutta. Ainakin nyt ajolleen tuntuu, että olisi ihan ryhdissään. Helmikuussahan siinä taitaa olla katsastus, että sitten sen niin kuin näkee. Näkee, että mikä se todellisuudessa on. Ja. Pientä käytön jälkeenhän sieltä löytyy ympäri autoa. Tuossakin on jonkun näköinen lunttu. Ja tuossa on. Nuo taitaa olla pahimmat. Mutta se ei ole uusi auto. Eikä se ollut uuden hintanenkaan. Niin tuommoiset virheet siinä kyllä sallitaan. Olikohan se vuosimalli 2000? 1.8 GDI-koneella. Ja onhan sillä jo ajettu 350 000. Mutta jos se nyt tässä menisi tarkoituksessaan. Sanoisin, että tuo soitin pitää varmaan siihen jossain vaiheessa vaihtaa. Mulla siihen jo tuolla yksi soitin on. Mutta. No mikäs tämä tarkoitus nyt sitten on? Niin semmonen tarkoitus on tällä, että minähän en tätä siis ostanut, vaan emäntä osti tämän. Ja emäntä kun käy tuolla Mikkelissä opiskelemassa, niin siihen välin kulkuun oli tarvis löytää jonkun näköinen kulkuneuvo. Niin semmonen nyt löytyi sitten. Niin ajatus on nyt sitten se, että tästä tulee se emännän auto, se niin sanottu kakkosauto, millä ne kuletaan, mikä on liikenteessä ja. Korolla jää nyt sitten seisontaan. Seisontaan ja se rupeaa toimittamaan semmoista vara-auton virkaa, että jos nyt sattuu joku aamu olemaan, että ei jompikumpi tötterö lähde käyntiin, niin sitten napataan korolla liikenteeseen ja. Ajetaan sillä. Tiellä kun metän keskellä asuu, niin hyvä jonkunnäköinen varajärjestelmä olla olemassa. Ei ollut ihan maailman yksinkertaisin homma löytää tuommoista muutaman satasen autoa. Melkeinpä järjestään, niin joka ikinen, mitä kahtoni, niin vaikka olisi ollut leimassakin oleva vielä, niin katalysaattori poistettu. Tässä se nyt ilmeisesti on paikallaan. Ja. No, pieniä sipistelyjä siinä nyt on toki. Yksi ajovalo näkyy ainakin olevan pimmeänä ja pitää se huolella. Öljyt vaihtaa ja no huoltohistoria siinä oli hyvä. Se oli huollettu tuonne 340 000 asti. Mutta nyt kun vaihtelee nuo
öljyt ja tulpat ja muut, niin sitten sen suo niin kuin omille jäljilleen. Niin katsotaan sitten sitä, että menneekö tuo miten leimasta läpi. Ihan kohtuu renkaatkin siinä on ja näin. Ja tosiaan löytyi tuosta naapurikylästä. Ei ollut senkään puoleen mikään hirmuinen homma. Mut joo. Semmonen hankintamatka tälle päivään. Pakkanen ruppee kiristymään. Lupas paria kymmentä huomiseksi. Ja sehän taas tarkoittaa sitä, että on torppa laitettava lämmite. Ja. Semmosta peliä. Mutta joo, nyt on yksi tötterö tuossa pihassa lisää. Katellaan, mitenkä se meitä tulee palvelemaan. Eipä tässä tälle päivään sitten sen kummempaa. Se on moro.